Tervehdys, minä olen herra Monotoni. Jatketaan Oxygen Not Includedia. Katsotaas, viime kerralla pistettiin sähköt aika lailla uusiksi, mutta jäi tää yksi piirini kesken. Ah, kauhea sotku. Tonne tehtiin toi sivuveto. Toi puoli pasesta on aika ylimitoitettu toi piuha. Ei siellä paljon toimintaa. Potential load on aika korkea, mutta niin. No niin. Tässä on muuten pikku ongelma. Pystyykö tota? Kai sen pystyy korjaa. Mieluummin tuonne pasen ulkopuolelle tuodaan näkyviin toi. Hetkinen. Joo, eli toi pitää katkaista. Ja toi viedä tosta. Ja noin. Ja noin. No itse, nyt lähti toi. Ja täältä pitää katkaista näitten yhteys. Näin. Ja nyt. Näitä. Ne jää sitten yöksi pois päältä, mutta ei se haittaa. Ai niin joo muuten. Vessaa pitäisi laajentaa. Neljä vessaa 10 tyypillä, niin tää on aivan naurettavaa. Tota noin. Tuo -10. Tää base alkaa vihdoinkin niinku lämpiää ja nyt pitäisi tehdä laajennus. Jostakin suuren kerroksen. Jaa, tossakin on ovi. Mielenkiintoista. Joo. Tehdään uusi kerros. Upsis, tämä meni vähän liian pitkäksi. Ja. Tuollakin on vähän liian pitkällä. Eli noin mäkee. Sitten kaivetaan näin. Joo. Siinä on taas vähän askarreltavaa porukalle. Joo, varsinkin kun tuo ilmaputki kulkee näköjään tosta. Onkos se vielä? Se on eristettyä putkea kaiken lisäksi. Rakennetaan uusi. Miksi täällä on muuten... No power. Jaa. Just. Täällä ruvettiin silloin uusiin tätä... Ilmapuolen... Voi paska. Pääseeks tosta? Ilmapuolen virtajärjestelmä jäi vähän kesken viimeksi. Joten tää pitää hoitaa kyllä välittömästi. Noin. Oo. Noin.
tää nyt on otettu tosta ilmapuolen järjestelmästä tänne. Mut, olkoon. Tehdään tohon pikku muuta ja ei vittu tota kallista metallia tehdä enempää tänne. No niin, sit palataan tänne. Eli... tehdään tänne. Tän voisi vaihtaa graniittiin ihan varmuuden vuoksi hetkeksi aikaa. Sitten taas sen... oh shit. Täältä. Ja korjataan samalla toi vanha virhe tosta. Näin. Niin joo, tästä tulee muuten yksi korkeampi. Ei vitsi, tuo jäätä. Okei. Okay. Eli happijärjestelmät toimii. Ei kukaan käynnistänyt toisen pumpun. Olisiko täällä joku semmonen? Tässä on signal switchi. Ja tässä on switchi. Jos laitetaan siihen switchi. Overloading. Niin, kun porukka nyt ei tee hommiansa kunnolla. Täällä on muuten vettä ihan tarpeeksi. No, laajennetaan pikkasen. Noin. Eli... noin, sehän on kätevä. Sitten palataan tänne, täytyy tehdä tää... ilmaputken siirto. Ja no. Tää graniittioperaatiokin pitäisi tehdä loppuun. Sitten. Vanha putki on jo purettu, joo hyvä. Entäs onko siellä vesiputkia? Ei näin. Aha. Selvä. Joo, tää vesijärjestelmä oli yksi paska vaan. Toi. Noi putket pitäisi tyhjentää. Mutta. Mä en ole koskaan suunnitellut näihin vesijärjestelmiin mitään venttiileitä tai mitään tämmösiä. Et voisi eristää osan siitä piiristä. Mutta olisi hyötyä sellaisesta. Täällä olisi liquid shut-offeja jossain.
No. Sitä ei auta itkeen nyt. Täytyy vaan tosta noin yrittää tyhjentää noita putkia. Vesivahinko tulee. Ja ne kaikki valuu varmaan ihan pohjalle asti sitten, kun aloittaa hommat tuossa. Tuon voisi disablata. Joo, eiköhän se ole tarpeeksi pyöritellyt epäpuhtauksia pois. Katsotaan. Tuleeko putkari paikalle? Joo, nyt poistetaan nyt toi koko paska tästä. Pitäisikö saman tien rakentaa uusi kerros tonne ylemmäksikin? Noin. Kun tää pase ei ainakaan pienene, se on varma. Ja tossa on nyt tätä hemmetin jäätä paljon. No, ei voi mitään. Kerätään jää pois myöhemmin. Joo. Eli kaksi lisäkerrosta. Noin. Joo. Ja uusi kaasuputki vedettiin tosta. Se saa vähän lämmittää tätä vasee teoriassa. Cuisine. Machinery construction. Snores loudly. Damn it. Hirveä sotku tulee tästä projektista. Oho, ei vielä tota tukkoa. Otetaan kaksi takkia tekeille, kun tänne tulee sitten lisää porukkaa kyllä myöhemmin. Ja taas meidän vetyvarasto on täynnä. Olen vaan rakentanut väärästä päästä noin säiliöt. Noniin.
No, tälle ei nyt voi mitään. Vettä tulee kohta. Noin. Pientä vesivahinkoa vaan. Noi tosta. Okei, eli ruokala on tuolla. Vessat tuolla, suihku tuossa. Tähän voisi tehdä sen toisen vessan. Äskeisen vesivahinkon jälkeen voisi miettiä, että mihin laittaa niitä venttiileitä. Tehdään nyt ensin suihkuja lisää kanssa. Joo. Meidän mies, missä? Just, hieno homma turneri. Se on kustakin pasensa. Massage table pitää siirtää pois. Sieltä taas. Mess hall. No industrial machinery. Onko venttiili industrial machine? Joo. No, viemäreitä on ainakin helppo liikuttaa. Kun niissä ei yleensä kulje mitään. Noin. Joo, nyt toi vanha ovi vie pois. Se onkin jo poistolistalla. Joo, vesivahinko jatkuu. Tulee koko ajan uusia. Furniture. Mm.
Ei, kun se on medisiin. Laitetaan se nyt tonne ainakin väliaikaisesti. En tiedä, pitäisikö sen olla niin kuin sairaalassa. Eikö massage clinic? Ai, sillä on ihan omaansa. Juu, okei. Okay. Joo. I did not know that. Voi, voi, voi. Laitetaan tohon. Niin joo, tosta tuli mieleen tästä vahinkoverosta äsken, että miksei täällä olisi valoja? Täytyy vaan laittaa niihin toi läsnäolosensori. Hetkinen. Poistetaan lisää. Noin. Ei vitsi, ne on muuten kuparia. Nyt käytetään ihan kultaa. Noin, ja sitten automaatiopiuha. Ja se toinen läsnäri vielä. Eksiä. On taas kyllä semmoista rakentamista, että ei hemmetti. Niin, onks toi Ness Hall? Kaikki... Mites Great Hall? Minimum saisi 32 tilesia. Mitä se taatiin? Mess hall. Ja decor item plus 20 decor. Eli tarkoittaako toi sitä, että mun täytyy tehdä sinne iso maalaus käytännössä? Ja väärin. Uuden standardin mukaan käytetään keramiikkaa tossa, jos tulee näkyviin putki. Joo. Noin. Upsi. Loppu. Keramiikka kesken. Heti. No, tehdään sen tuolla. Eli suihkuja. Täytyy kaivaa kultaa lisää. Just. En sano mitään. Ei yhtään mitään kultaisista suihkuista. Ja tuolla toi kuntoo.
sitten. Niistä kultaa tarvitaan nyt muuten helmetisti lisää. Olisiko hyvä tyyppi? Tidying. Digging, supplying. No toi varmaan sitten. Tervetuloa, Mae. Joo, Camilla. Joo, hyvä. Rowan. Sä oot ollut taiteilija. Nyt susta tulee myös rakentaja. Ja kaivaja ja kaikkea mahdollista. Täällä onkin erikoiset. Normaan carryingia. Kun silloin olet hidingininkin myös, niin jatketaan sillä linjalla. Joo. Sitä kultaa hakee nyt sitten näihin projekteihin. Tuolta. Kahdesta paikkaa jo. Ei vitsi, tuo on suuri paine. Hei, blocked. Niin. Miksi täällä on näin saastunutta ilmaa? No power wire. Tätä noin. Poistetaan toi ja laitetaan siihen manuaalinen. Toi toinen olisi kyllä nätimpi, mutta... Noin. Ja täällä valmistuu. Hetkinen, miten tää piti tehdä? Tosta. Tähän piti tulla venttiili, joo. Eli toi hiiteen tosta ja... Ja sinne myöskin kultainen venttiili. Mitä venttiili voisi asettaa kyllä tähän pääkäytävälle, mutta... Mikäs täällä on decor-tilanne? Ihan hyvä. Sink. Tuolla vaaditaan kaksi sinkkiä, tässä on yksi. Tulee nyt kerralla tosi paljon näitä juttuja, mutta ei se mitään. Ah.
No, nää voi sitten myöhemmin. Myöhemmin päivitellä. Aivan. Nyt löytyi toi. Joo. Eli tää putki pitää poistaa. Ja sit tosta vedetään uusi putki tonne. Ja sillä yhdellä tyypillä muuten ei ole sänkyä. Ehkä Pasen eristyksekkän on ihan valmiit. Ja eikä ole siivottu. No, kyllä se tästä. Vaan pistää porukka hommiin. Kyllä se tosta valmistuu. Ruokaa 100 000 kilokaloria, eli hetkinen. Ilma on vähän ohutta täällä. Käännistetään toinen yksikkö. Noin. Ehkä sitä porukkaa on sitten niin paljon, että ei enää riitä toi yksittäinen. Noin. Yritetään saada ainakin... Hei, mä unohdin. 5 kiloa. Nyt ollaan muuten maksimipaineessa. Tää on huono asia. Menee hukkaan matskua. Ei kovin tervettä käyttää tätä hätärakennusta, mutta ei se mitään. Bloding. Ai niin toi. Olisi kiva saada noi ilmoitukset pois päältä, kun tolla ei nyt tee paljon paskaakaan. Niin, rakentakaa, rakentakaa. Hyvä, kaasua tulee. Nyt on yö. Okei, voitte mennä. Miksi toi on tuolla? No niin. Meidän mies. Mihin se on jäänyt jumiin? Ai niin jo, toi... Ei se mihinkään on jäänyt jumiin. Toi oli vaan liian kova työvuoro sille.
Mites Elli? Ups, sillä meni yli moraali. Airflow. Ilmaventtiilit on jäänyt vielä asentamatta ja vanhat voisi korvata kultasilla. Ilma ei enää ole niin ohutta täällä. Kuinkas 8 asteista? Vähän se lämmittää tätä ympäristöä, mutta ei tarpeeksi. Tähän voisi rakentaa jonkun lämmitysjärjestelmän oikein. Jos ottaisiin tavoitteeksi, että täällä olisi 21 astetta aina. Noin. Voisi varmaan vetää tosta piuhan ylös. Tuolla ei enää tarvita sähköä. Noin. Sitten decor itemi tonne uudelle. Mikä tää nyt on? Siis hieronmalaitos, sanotaan näin. Se pitäisi kyllä siivota ja viedä nämä eläimet pois. Mut mä en tiedä, että minne mä ne tunkin oikein. Mulla ei hirveästi tosta. Miksikä sitä sanotaan tässä pelissä? Mihin ne liittyy? Food varmaan. Ei. Stations. Eihän mulla ole tutkittunakaan niitä. Mikä se on? Ranching Station vai mikä se on nimeltään? Niin. Priorities. Nyt pitää muuten katsoa tää decorating. Mitä ihmettä? Rowan on sitten ainut, joka saa disallowed ja Rowan tekee kaiken taiteen täällä. Building. Näitä pitää korostaa. Ranching high priority. Nyt on jotain mennyt pieleen. Joo. Vähän osaamisen mukaan voisi näitä niinku säädellä. Doctoring erittäin suuri. Toi doctoring on sen ehdoton ykkönen. Joo. Jatkuu. Ei, uusi tyyppi. No voi vitsi.
Siemeniä. Otetaan sitten niitä. Noin. Sais nyt tämän pasen niin kuin sillai jotenkin valmiiksi. Mikä achievementti? Masterworks. No niin. Mikäs se oli? Rowan. Se tekee heti kunnon taidetta. Mut se on yhä mess hall. Room size 44 tiles. Ja sitten katsotaan tästä. Mess table, no industrial, minimum size on isompi. Recreational. Mikä hitto? Recreational building. Eli pitäisikö se niinku yhdistää tähän huoneeseen? Ikä vähän niinku. Ja sinne laittaisi ton. Yhden watercoolerin. Ja just on rakennettu ne uudet vesiputket. Tietty, jos tän huoneen siirtäis vaan tänne. Kuinka iso recreation room saa olla? 96. Tähän sais, joo. Se vaan vaatii sitten paljon sähköä taas ja... No. Tosta piuha ylös. Tää piuha tonne kans. Jos tänkin siirtäis tonne. Tekis oikein megahuoneen. Niin sitten tästä tulisi oikein suuri ruokailusali. Ja aletaan pähkäilemään sellaista. Hoddab. Sitä vaatii muuten puuta. Ja sitten erityislämpötilan tolle vedelle. Sinne tehdään iso dildo. Eli tuon kaksi käpinettiä, ne siirretään tonne, jukeboksi tonne, jukeboksi tonne. Täytyy vaan katsoa, ettei niinku toi kapasiteetti ainakaan laske tästä. Mitä se nyt on? Joo. Siinä vaan tarvii virtapiuhoja aika paljon. Ja toi seinä katoo näiden suunnitelmien mukaan. Joo, en mä näe muuta vaihtoehtoa kuin tehdä tällaisen. Täällä on jäänyt
ärsyttävästi näitä pikkuprojekteja kesken. Tai vitun venttiili jää tuohon keskelle. Hei. Loistavaa. Jostain syystä se vesiputki oli tyhjä. Joten toi pois. Millaisi ne vesiputket nyt menee? Tuossa on toi viemäri. Niin, tuo viemäri voisi kyllä siirtää muuten ihan tänne ja viedä sen teelä alas. Tosin, hetkinen, toi pumppaa. Sitten tässä pitäisi olla venttiili kanssa. No. Jos vedetään tänne omansa, ei sillä ole niin väliä. Laitetaan se odottaa. Niitä virtoja. Toi siirretään nyt. Tuonne ei muuten tarvitse kulkea edes tossa enää. Se voidaan vetää tästä. Se kyllä tulisi näkyville tossa. Jos se vedetään tosta ylös. Näin. Ja tää muuten pitää tehdä hätäseen. Jääkaappi ei saa lämmetä. Taas nyt. Nyt se on Great Hall. Ja samalla sitten furniture. Lisätään kapasiteettia. Ja kapasiteetista puheen ollen. Kaksi jääkaappia. Siinä oli vaan, täytyy katsoa. Juu, keramiikkaa. Loistavaa. Just. No niin. Tälläkin muuten pitäisi olla oma jääkaappinsa. Ettei tarvitse aina hakea tuolta persiistä niitä.
Tässä on yksi arcade-käpinä. Noin. Ai niin, ja tuolta vapautuu muuten sähköä kans sitten. Joo, virtapiirit menee tällä hetkellä ristiin, mutta sille ei voi mitään. Kennetään nyt ne vielä ainakin. Tänne laitetaan pelkästään. Onks Brizzle Berry? Laadukkaat ruuat sinne. Sitten tänne laitetaan ne, mistä tehdään ruokaa. Eli toisin sanoen pelkät mushroomit. Valoautomaatio toimii. Taas. Uusi virtajärjestelmä on valmis. Paitsi toi yksi osa. Mikäs tosa? Ai niin, mä laitoin just pois tuo. Juu. Camille. Super Tartik. Täytyy tiputtaa prioriteetti alas tosta, etten vielä katkaise viemäriä. Uusi ei ole valmis. Ai niin, mutta sinne ei muuten syötetä vettäkään tällä hetkellä. Decor. Insulated liquid pipe ja liquid valve. Voi pois ja siihen toinen venttiili. Voisin tietty rakentaa. No ei tonne. Ai niin, se on vielä jumissa, kun se luulee, että siinä on rakennus. Noniin. Nyt voidaan ainakin erottaa suihkut ja sitten nämä vessat verkosta, jos halutaan. Tännekin voisi laittaa venttiili. Mut joo, siinä oli kaikki tällä kertaa. Ensi kerralla onkin sitten ainakin tuotantonumeron mukaan 100. video. Katsotaan, mitä sitten. Doi doi. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.